Nää on kivat. Ei tämä mikään maski ole, se on joka päivä tämän näköisenä kotonakin tämä kaveri. Se ottaa nää sieltä kotovaravaatekaupasta. No nyt sä paljastat sen. Voi enkeröi. Tuuks mä oikeesti? Juu, sori, me lähdetään töihin. Ja oikeesti. Vesävierikko on niin suvereeni Pelle Hermanni, että sitä on niin ihanaa katsoa vaan kaikkea, mitä se tekee, niin kuin kaikkien muidenkin näiden näyttelijöiden kohdalla. Et se on sellainen hyvätahtoinen Pelle, sellainen lämminhenkinen, turvallinen Pelle. No, Pellen kanssa on aina hauska näytellä.